Ajattelen, että on hyvin tärkeää yleisopetuksen koululle, että saadaan ammattitaitoista apua ihan niihin arjen tilanteisiin ja siihen ohjaukseen, että mihin suuntaan mennään, koska meillä ei sitä ammattitaitoa itsellämme ole ja sen takia on välillä hyvin epävarma olo siitä, että teemmekö oikeita asioita ja oikeilla tavoilla. No, opettaja ei varmaan ihan tiedäkään ihan kaikkea, että mitä se tuo tullessaan tämmöinen tilanne, niin sen takia ihan semmoista niin perustukea ja niin konkreettista tukea kuin mahdollista. Että ihan kaikki niin kuin tämä tämmöinen, että kommunikaatio on erilaista, niin siinä on meillä kaikilla ollut opettelemista jo ja sillä lailla, että on saanut ihan opetella alusta asti sitä. Ja toki se varmasti sitten on vaikuttanut niin kuin kaikkeen mun tapaan opettaa sitten. Että alkuun tietysti vähän jännitti, että miten siinä käy. Se olikin niin kuin sitten positiivinen yllätys just nimenomaan se, kun ne eskarikaverit oli täällä. Ja meillä on ollut pedagogisia kahviloita ja myös rehtoreille on ollut sitten yhteisiä tilaisuuksia, joissa on keskusteltu ja saatu sitten vinkkejä ja neuvoja asiaan. Arkipäivän käytännön vinkkejä, semmoisia mitä ei erityisesti voi ihan yhtäkkiä nostaa esille, mutta paljon pieniä asioita. Oppilaat on tosi mielissään, kun saavat tänne aina vieraita ja sitten he sopeutuu tosi hyvin. Ne on hirveän hauskoja ja huumorintajuisia hetkiä ollut ja tunteja heidän kanssaan, että he sopeutuu meidän yhteisöön tosi hyvin. En tiedä, onko oppilaat tullut aloitteellisimmiksi vai ollaanko me opittu huomaamaan sitä aloitteellisuutta paremmin, mutta jotenkin tuntuu, että oppilaat kommunikoi keskenään enemmän ja ehkä aloitteellisemmin kuin ennen. Mun mielestä on tosi tärkeää juuri se, että se lapsen ääni kuuluu siinä.